Asetu mukavasti paikoillesi. Anna silmiesi sulkeutua. Ja hengityksen virrata esteettömästi keuhkoihisi. Anna jalkojesi ja käsiesi rentoutua. Ja hartioittesi laskeutua. Jos taas olet makuasennossa, voit kuvitella, että juurrut kiinni sinua tukevaa alustaa vasten. Voit luopua kokonaan kehosi kontrollista. Sekä hallinnasta. Ja heittäytyä täysin nauttimaan tästä hetkestä. Voit hengähtää muutaman kerran oikein syvään. Ja syventyä kuulemasi musiikkiin. Sekä rentouden tunteeseen, joka lisääntyy kehossasi ja mielessäsi koko ajan enemmän ja enemmän. Lihaksesi ja raajasi tuntuvat hyvin raskailta. Myös arki ja sen mukana tuomat ajatukset sekä stressi ja ahdistus selviytymisestä jäävät taka-alalle. Jäljelle jäävät ainoastaan haaveet, toiveet sekä unelmat. Ne ovat kaikki valon täyteisiä. Taianomaisia. Ja positiivisia. Aivan kuten lapsuutemme mielikuvitus. Thank you.
tällä kertaa me palaamme siihen maailmaan. Ja voimme käsitellä tämänhetkisiä toiveitamme ja unelmiamme. Tämän haavemaailman kautta, missä kaikki on mahdollista. Aloitetaan ensin tämänhetkisestä suurimmasta haaveestasi. Voit kuvitella paikan, jossa tämä haaveesi toteutuu. Täytä tämä mielikuva kaikilla niillä asioilla, joita tarvitset tämän hetken ja unelman toteutumiseen. Ja lopulta on aika elää läpi tämä unelma ja sen tapahtumat. Tällä hetkellä kaikki on mahdollista. Hyväksy kaikki, mitä mielesi tarjoaa sinulle. Heittäydy haavemaailmaasi. Jos keskittymisesi herpaantuu, voit aina palata takaisin siihen hetkeen, jonka muistat, ja jatkaa siitä eteenpäin. Miltä tuntuu, kun olet vihdoinkin saavuttanut sen, mistä olet aina haaveillut?
Entä onko sinulla mahdollisesti muitakin unelmia? Jos et ole vielä huomannut niiden olemassaoloa, niin nyt voit perehtyä siihen, mistä kaikesta muusta myös mahdollisesti haaveilet tai unelmoit. Unelmoinnin ei tarvitse rajoittua maalliselle tasollemme. Jos olet aina halunnut kokea läpi elokuvamaisia seikkailuja, tai jos haluat mahdollisesti taikoa ja lentää, nyt voit kokea ne hetket. Kaikki on sallittua ja mahdollista. Thank you.
jonakin päivänä. Unelmat voivat toteutua. Se, miten voimme edesauttaa niiden toteutumista, vaatii ainoastaan sen, että me unelmoimme mahdollisimman usein. Aivan kuten lapsuudessamme ja nuoruudessamme, jolloin mielikuvituksemme ansiosta kaikki oli aina mahdollista ja toteutettavissa. Lopulta on aika lähteä palautumaan. Voit hengähtää syvään. Liikutella hiukan sormiasi sekä varpaitasi. Anna tietoisuutesi palautua kehoosi sekä tähän hetkeen ja paikkaan. Voit palata unelmoimaan milloin vain haluat ja missä vain haluat. Ja lopulta voit oman tahtiisi aukaista silmäsi. Tervetuloa takaisin.